siinä vaiheessa, että tässä pääsemme pikkuhiljaa kysymään käännyslupaleena johdolta, joten varmaan 5 minuuttia vajaa tästä pääsemme matkaan. Sen takia tähän on 2 tuntia ja 40 minuuttia. Tämä on tietysti enemmän kuin 3 heikkiä, niin tämä meidät Lontaassa. On jo mukaan miettävä lentä matka, kiitos. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Captain speaking. My name is Marcus Wagon. On behalf of our crew, we are very strong police service. We are ready for startup here, so aircraft in control. And once the table flight time is around 2 hours and 40 minutes. Välkomna ombord på Finnairs OneWorld-flyg till London Heathrow. Jag heter Maria Kangasniemi och är kabinchef på det här flyget. Och vår kapten idag är Markus Alanko och flygtiden är 2 timmar och 40 minuter. Vi önskar er alla en riktigt trevlig resa. And good afternoon ladies and gentlemen, welcome on board this Finnair OneWorld flight to London Heathrow Airport. And my name is Maria Kangasniemi and I'm the chief of cabin on this flight. And as Captain Alanko already mentioned, the flight time will be 2 hours and 40 minutes. Finnair is operating this flight as a joint service with British Airways, Cathay Pacific Airways and Sri Lankan Airlines. And we wish you all a very pleasant flight with us. Thank you.
aikaisemmista paikkaa 17.40, mikäli nyt ei mitään dileitä tässä matkan varrella tule. Sää Lontoossa näyttää tällä hetkellä pilviseltä ja lämpötila 24 astetta. Tuo yhtiömiesten puolesta toivon, että tällä matkalla katsomme. Evening, ladies and gentlemen, from the flight deck. This is Compound speaking. My name is Lasse Heikkinen. We will start our descent towards London within 10 minutes. And if there is no delay, we will arrive to destination at 5:40 p.m. local time. Weather at London at the moment is cloudy and temperature plus 24 degrees Celsius. Reaching London, and we'll start our preparations for landing and also stop the service. Within 10 minutes, our captain will turn on the safety belt sign. Until then, you may still move about in the cabin. Kindly make sure that your carry-on baggage is stowed under the seat in front of you or in the overhead lockers. Käsimatkatavaranne ovat edessä olevan istuimen alla tai matkatavarahyllyssä. Pyydämme, että kiinnitätte turvavyönne ja suljette elektroniset laitteet. Lentotilassa olevien mobiililaitteiden käyttöä voi jatkaa. Pyydämme teitä nostamaan istuimenne selkänojan pystyasentoon, lukitsemaan pöydän paikalleen sekä laskemaan käsinojat alas. Ja nostakaa myös ikkunasuojukset ylös. Ja paikallinen aika on noin 17.25. Ladies and gentlemen, we will shortly land. Please make sure that your hand baggage is stowed under the seat in front of you or in the overhead lockers. Please fasten your safety belt and switch off electronic appliances. However, you may continue using handheld devices in flight mode.
hyvät matkustajat, tervetuloa Lontooseen. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyöt kiinnitettyinä, kunnes merkkivalo sammuu. Olettehan varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen lukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Toivomme teidän viihtyneen tällä Finnairin One Worlds-lennolla. Oikein mukavaa illanjatkoa. Kiitos ja tervetuloa uudelleen. Nästa passagerare, välkomna till London. Vi ber er ännu sitta kvar på era platser med säkerhetsbältena fastspända tills ljusskylten har släckts. Var försiktiga när ni öppnar bagageluckorna så att ingenting faller runt. Vi hoppas att ni har trivts ombord på Finnairs One World-flyg. Vi önskar er en god fortsättning på kvällen. Tack och välkomna åter. Ladies and gentlemen, welcome to London. Please remain seated with your safety belts fastened until the safety belt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead lockers as items may fall out. We hope that you have enjoyed this Finnair One World flight. Thank you and have a pleasant evening. We look forward to seeing you soon on board again. Take your door positions.